Terve kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä on elämäni ensimmäinen kerta, kun olen käsikirjoittanut videon. Ja tämä on myös ensimmäinen video tätä kyseistä videosarjaa nimellä Tuppaet. Kuka olisikaan se kaikista paras lähtökohta tähän kyseiseen sarjaan? No ainakin näin omalta henkilökohtaiselta näkemykseltäni, niin Antti Lauri Johannes Pääkkönen. Tällä hetkellä 39-vuotias suomalainen laulaja ääninäyttelijä ja teatteriohjaaja. Jos en muista väärin, hän on myös ohjaaja ääninäyttelyssä, mikä on todella coolia. Alun perin vähän varttuneemmalle kansalle tutumpi nimi Tenava tähti ohjelmasta vuodelta 1992, jonka hän myös siis voitti. Yllätyskö tämä? Hän lauloi itsensä kansan sydämeen muun muassa vanha holvikirkkokappaleella sekä itsensä säveltämä ja sanoittama kappale Takapulpetin tyttö. Ja tämä kaikki 12 vuoden iässä. Minä itse söin silloin vielä hiekkaa hiekkalaatikolla. <coughs> Takaisin asiaan. Turun ammattikorkeakoulu toivottavasti muistaa vanhaa elokuva-alan medianomia. <coughs> Ainakin itse muistaisin tässä tilanteessa. Mutta miksi päätin tämän sarjan aloittaa oli kokonaan Jenis Voices-kanavan ansiota. Muistakaa käydä katsomassa video, se on linkkinä tuolla alakerrassa. Jenni oli saanut Antin mukaan upealle videolle, joka suorastaan pursui sitä iloisuutta. Harmitti suuresti, kuinka oli melkein unohtanut Antin äänen ja kuinka se taas toi mahtavasti kaikki muistot mieleen. Ja itse, itse voin sanoa, että mä rakastan suomiduppeja, enkä edes tiedä miksi. Enkä mä oikeastaan keksi tässä mitään hyvää tekosyytekään. No, mitä se Antti on sitten kerännyt tekemään? Antti kertoo haastattelussa, minkä hän antoi kaupunkiteeveille, että Verne oli etsinyt Herkules, eli tähän Disneyn herkules elokuvaan nuoren Herkuleksen puhe- ja lauluääntä. Ja näin tämä siis oli kerrottu vain Antille, että eihän tästä nyt mikään ole niin kuin pitävän totta. Seppo Hovi, joka juonsi Tenapatähti-kilpailua, oli antanut Antin nimen julki. Antti pyydettiin Vernelle hetkeä myöhemmin tekemään dialogi, eli keskustelu, sekä myös laulutesti. En vain osaa. Joskus minusta tuntuu kuin en kuuluisi tänne. Ja Verne on joku tämmöinen duppauksen, äänityön, joku tämmöinen yritys. Hassuinta on se, että Antti tunnettiin laulusta, mutta hän ei koskaan laulunut Herkuleksessa. Hän sai Herkuleksen roolin dialogipuolelta. Yhdän sen, saan sen paikan, jota niin odotan. Minä pelkään ylihaasteiden. Jo niin kuin tuossa julki tulikin, niin kaikki lähti 17-vuotiaana Herkuleksesta. No mitä sen jälkeen? Hän on myös suomalaisen Paavo Pesusiinen ääni. <coughs> Oi kyllä. nuori Me aikuiset ei juuri välitetä makeesta. Vai mi... Mutta oma lempparini on kuitenkin Disneyn aareplaneetta, jossa hän näyttelee pääroolin Jim Hawkingsia. Tota... Mitä sulle oikein kävi? Ice Age, jossa hän näyttelee pääroolissa olevaa typerää laiskiasta Sidiä. Mihin kaikki on? Hei, kamaa nyt vauhtia, me muuten myöhdytään muu... Pikkukanasessa hän on itse pikkukananen taas kerran päärooli. Karvakamujen Eliot taas kerran päärooli. The Simpsons-elokuva oli suuri hitti Suomessa. Itsekin kulutin elokuvateatterin penkkiä seitsemän kertaa kuukauden aikana. Oi kyllä. Antti ääni näytteli suloista Liisan ihastusta Kolinia. Muutaman kohtauksen verran valitettavasti. Finiums ja Ferb. Tuo nautinto ennen kouluun menoa. Mutta kuka Antti oli? Antti ei ollut Furp e eikä Finias, vaan hän lauloi koko ohjelman tunnusmusiikin. Oi kyllä. Myös Horton-elokuvassa taas kerran päärooli, eli itse sympaattinen ja kömpelö norsu Horton suuri suosikkini Mind. Katson elokuvan niin monesti, että sitä en kehtaa tässä kyllä edes myöntää. Mutta ääni on tunnistettavissa, nimittäin Mega paha apulainen Minion. Harva ääninäyttelijä voi sanoa, että on päässyt ääninäyttelemään itse Jim Carreya. Oi kyllä. Herra Popper ja pingviinit koominen pläjäys tuli myös tupattuna suomeksi. Tässä elokuvassa Antti ääninäyttelee Tom Popperia, eli kyllä, taas kerran päärooli. Elokuvia ja sarjoja on niin paljon, että mä kuolisin vanhuuteen ennen kuin kerkeen kertoa teille näistä kaikista. Mutta tässä ei ole vielä kaikki, koska Antti on saanut aikaan myös omia teoksia musiikillisesti. Kaksi albumia. Hymy auttaa, joka tuli vuonna 1993, sekä Auringonlaskun katu, joka tuli vuonna 1999. Antti L.J. on myös täysi nimikaima. Antti Pääkkönen. He molemmat ovat vielä duppaajia. Miettikääs tuota. Mutta Antti Pääkkönen on 16 vuotta vanhempi ja minun tietojeni mukaan ne eivät ole sukua. Kiitos kun olit mukana ja käykää katsomassa upea Jennys Voices video Antin kanssa sekä myös Antin ja Jasmine Jamajakon haastattelu Kaupunki TVn kanavalta. Se olisi tältä erää tässä. Kiitos ja kertokaa kommenteissa teidän omaa lempiääninäyttelijä, jos teillä on. Sekä onko joku sarja tai elokuva, jonka Antti äli Pääkkönen on dupannut ja olet sitä pitänyt. Kerro ihmeessä, ketä mä huijaan. Kaikkihan näistä tykkää.